Remo täällä ja minä olen tehnyt upouuden videon pitkästä aikaa, katsokaas. Viikon joukkue, joka tulee viikon myöhässä. Hauskaa, viikon joukkue 10. Elikkä edellinen video, mitä mä olin oikeesti ladannut tänne, oli 15. päivä. Se oli se legenda-analyysi. Ja nyt jatketaan siitä, että näette heti, että täällä on joku ihme Getslaffi, että ei tota nyt tolleen noin, että siinä oli toi viikon joukkue, mikä silloin oli meneillään, kyllä mä nyt sen nappasin sentään, pikkutallenteella sieltä niin. Ja minähän en, ketään ei jätetä, yhtäkään erikoiskorttiversiota ei jätetä, ainakaan tänä vuonna, ainakaan ennen vuoden jengiä, tai sitten vähän sen vuoden jengin jälkeen. Mutta sitten sen jälkeen en kyllä enää tiedä sitten, mutta elikkä tossa viikon joukkueessa oli nyt tommosia äijii, mitä tuolla näkyy. Siinä oli 20 hassun hauskaa nimeä. Ja nyt ollaan sitten analysoimassa vähän enemmän näitä viikon vanhoja erikoiskorttiversioita. Jotkut erikoiskorttiversioita on vähän 2 viikkoa vanhaa melkein. Niinku noi junior flashbackit, mitä tuli, nehän on jotain 2 viikkoa melkein tässä vaiheessa. Mutta mikä parasta, niin heti vähän aikaa tämän videon jälkeen tulee heti seuraava viikon joukkueen video, eli viikon joukkue 11. Mikäpäs mahtavampaa. Mitäs tässä ollessa? Mitä enemmän statsee, niin sitä parempi. Tolla viikolla tuli 3. Movember-kuorma. Yhteensä 70 korttia, 6 potki, 5 milestone, fastbackit ja sitten noi legendat. Nuo Pershanan, ne on käyty jossain edellisessä videossa, niin ei siinä sitten se enempää. Katsotaan se kaksi näitä moveja tässä, niitä tuli tommosi. Kessler, Rickman, Larsson, bla bla bla. Ja siinä näkyy niiden lähtöpisteet ja sijoitukset. Ja ei ne ole niin kauhean ihmeellisiä, siellä oli jotain, että ehkä pystytte näkemään ehkä vielä hetken aikaa kaupassa, kuin mitä mä nyt olin sitten ostanut, mutta siitä tulee sitten myöhemmin sitten semmonen enemmän tai vähemmän kollasinomainen juttu niistä kaikista movembereistä, mitä mä ostin. Ja niitähän mä ostin kyllä ihan helvetisti niitä. Siis mä ostin niitä ihan järkyttävästi. Mä ostin joku 40 yhteensä. Siis näiden 4 viikon, niin se on joku melkein 10 per viikko. Mutta se siitä sitten. Ja sitten toinen sivu näistä, eli nämä loput. Siellä on myös toi Nilstorp, Ruotsin liigasta 4 movemberin, muista liigoista ei yhtään. Syrjintää. Ja noin keskiarvot jotenkin romahti. Ne oli 2 edellisellä viikolla ollut 4, nyt ne oli 5. Mistäköhän, johtuuko se näistä, just näistä joistain ihme tulokkaista, että täällä on jotain Detroitin, ai niin, täällä oli viime viikko, mutta nythän tuli joku Larkin ja täällä oli nämä Panarinit ja Pasternakit ja Martin Johnson Ryänit, jotka laski sitä keskiarvoa, mutta muutenhan täällä oli ihan hulluja. Kyllä tosta huomas, kun kattelin noita, kun mä listasin noin kaikki Movemberit, mitä nyt tosta tuli näiden 4 viikon aikana. Nää oli sen Movember-kuorma, 3. Movember-kuorma, mitä ei saa enää paketeista. Mutta tosta noin 124 kappaletta yhteensä puuttuu ne Ruotsin liigalaiset, niin onhan noin melkein kaikissa joukkueissa, niin on ne 4 parasta korttia. Mutta sit siellä on näitä poikkeuksia tulokkaita. Tai silleen muuten semmosia tosi kiinnostavia pelaajia. Kaikki ihmet tulokkaat tungetut tonne. Ja mun mielestä nuo kaikki tulokkaat kannatti hankkia, koska siis ihan varmasti tulee joku vuoden tulokkaat joukkue. Siis ihan varmasti tulee. Mä en tiedä miksi niistä ei tullut 15, mutta nyt 16, niin aivan varmasti tulee. Katsotaan vaikka. I call it. Mut sit, en oo puhunut näiden mikkien kanssa niinku viikkoa täällä, niin tehnyt muuta kuin kokeita, niin nyt pitäis vähän. Ihmeellisesti ääni värisi. Mutta en ole mitenkään sairas, ainakaan fyysisesti. Tossa oli sitten nämä muut kortit. Ja siellä nähdään heti nuo legendat. Ja nyt noi näyttää vähän erilaisilta nuo merkinnät niille kuin noille muille, koska noi ei ole varmoja ainakaan vielä. Katsotaas, muuten tuossa pitää muistaa mainita tässä, että kuulemma Hut Plaza 16, niin lanseerataan tuossa ihan lähiaikoina, että sitä sitten odotellessa, että mun työ helpottuu, mulle jää vaan nämä ranking-pisteet. Mutta noi pisteet noille legendoille, ne on niitä pyöristyksiä, elikkä, ja samoin toi Rovi on vähän niinku pyöristetty alaspäin. Kuitenkin noi sijoitukset mä otin täsmällisesti sinne ja näin, mutta
kyllä noista legendoista nyt huomaa sen, että miten toi Brett Hull, niin nämä 92 kokonaisuus äijä ja sitten pääsee vaan johonkin 17% sillä viikolla, kun se on tullut huttiin. Niin se kuulostaa kyllä vähän siltä, että hetkinen, että siis mitä? Ei kyllä noin muutama 100 000 arvolta, niin ei kyllä hintalaatusuhde on aivan brutaali. Mutta sitten taas toi Niili on ihan ok jo, kun se on paljon halvempi ja sitten se on jo 10% ja sitten noin Hulli, Bobby Hulli ja Niedermayer on ihan hulluja, mutta sitten noin potkit, ja siis mä nyt en käy noita legendoja enempää läpi, mä en nyt jaksa niitä tässä videossa näyttää, kun niistä on tullut omakin jo. Noi potkit, niin mitä silloin tuli silloin viikkoista ennen, niin malkkiin, mutta sitähän ei kukaan nyt saa. Ja sitten nyt tosta te huomaatte, että noi ämmät, mitä on tuolla oikealla puolella, ihan tuolla oikeassa reunassa, niin tehän nyt osaatte jo kertoa, että mitä se meinaa. Meinaa sitä, että sitten on joku Movember, mutta mä en nyt jaksa sitä aina laittaa, että onko se Movember nyt voimassa vai ei, vaan mä laitan sen, että siitä on tullut se Movember jossain vaiheessa, niin tuolla on toi rinteellä tuo, tuolla, että mä nyt laitoin sinne, koska mä tiedän, että siitä on se Movember, mutta se nyt on laitettu sinne vaan nyt silleen. Ja sit muuten, niin tuolla on Klingberg, kova 6%, sekin Movember, Seth Jones 11, ihan hyvä myöskin, ja Hansenikin yllättävän hyvä, että vielä pelattava jopa 22%, ja se on aika halpakin, mutta en nyt tiedä. Sitten noin merkkipaalut, niin siellä on Weber 5, Pavelski 8, ne on kovia äijä, samoin on vielä ehkä toi Lupul yllättävä, mutta sen kokonaisuus on vaan 86, se on noinkin hyvä raitiksi. Huhhuh. Ja sitten vielä Tortoni on pelattava, mutta siis eihän sitä kukaan nyt jaksa käyttää, joku 89 kokonaisuus ja ihan brutaali hintalaatuisuus. Ja sitten noissa junnuissa ei ollut mitään ihmeellistä paskoja, mitä paskoja nyt yleensäkin. Sitten on tämä viikon joukkue, varsinaisesti tämä viikon joukkue 10, mikä tuli silloin aikoinaan jo. Ja tästä on pakko tehdä erillinen video sen takia, koska nämä viikon joukkueet on yksilöllisiä. Ei tule niinku 1,5 viikon joukkuetta enää. Tai siis niinku, ei tuu semmosia. Se on se arvo- ja määrittelyjoukko nyt semmoset, että ei yhteen kasaan mahu kahta, kun sitten se sisältyy jo yhden viikon joukkoon. Jos se yksi joukko, niinku siis, en mä nyt jaksa tässä alkaa selittää enempää, mutta jos te näette noita prosentteja näille, niin huomataan, että tämän viikon joukkojen ylivoimaisesti paras pelaaja oli Erik Karlsson, niin 1% ja paras pakki, no oho, yllätys, mutta muuten sitten taas Josi 4%, eli parempi kuin kaikki Duchennit ja nää, että sitten on vielä tuo McDonaghkin vielä 7%, mutta sitten on vielä Kopitar 8%, mutta sitten se laskee tuosta, Zuccarello 15%, se on aika rajoilla siinä, ja sitten Gigardi ja Smitti, niin ne on silleen käyttökelpoisia vielä, mutta noin muut ei, ne on vaan jotain, 3 Movemberi löytyy sieltä, mutta ne on vaan merkitty sinne. Joten nyt kun mä olin täällä mystisesti koko ajan täällä, kun tää oli jälkinautus, niin täällä jo valmiiksi täällä kokoonpanoissa, niin noita junior flashbackeja ei tarvinnut katsoa, legendoja ei tarvinnut katsoa. Toivotetaan sitten noista ottelun tähtipelaajista. Eikö se ole sinänsä aika helppoa? Elikkä John Klingberg täältä, pisteet te näette siitä mun taulukosta. Kyllä ne on puhelimenkin näyttää tarpeeksi tarkka siihen. Tai mä en tiedä. No mä kyllä joskus yrittänyt katsoa, ei sit paljon nähnyt oikein mitään. Suosittelen konetta ja deskiä. Deskistäkin ne kaikki löytyy. Jos te ootte vielä ajatellut, että niitä ei voi löytää mitenkään muuten niitä pisteitä kuin katsomalla niin kuin jostain tältä videon seasta, niin ei, kyllä ne löytyy aina sieltä deskistäkin. Järjestyskin siinä deskin, miten se on sama, niin se on sama kuin näissä kaavoissa, mutta sinnehän ei sitä kappalejakoa vaan saa oikein. Niitä sisennyksiä. Laitettuu sinne ensiksi näyttää, että okei, siinä on toi Klingberg, se on 91 ja se on 91 nopeus, se on ihan hullu, mutta se on paskakunto. Raseko on 87 ja se on 87. Potki Luong on 89 ja se näyttää siltä, että se on myöskin aika lailla 89. Seth Jones on 89, sillä on 89 nopeus, se on 89 myös aika lailla sitten 89. Puolustustiedos on siellä ja se on syvää. Malkin! Ja Hansen 87, joo, kortti näytti 84. Te mietitte taas sen hetkinen. Nopeus 93, kiihtyys 92. Joo, siihen tätä äijää käytetään. Sitä varten tämä on joku ostanut, aivan näin. Jos se ei ole Vancouver-fani.
Sitten merkkipaalut täältä. Eka oli Horkov. Mulla oli sille jopa pisteet jo alun perin aikaisemminkin laskettu. Se toki koska se on se 85 aloituksessa. Mä pystyin löytämään sen, ei tarvinnut laskea tätä erikseen, kun plussalta vaan plus 9 kaikki. Pisteet oli 427,7, niin aivan pass. Weber, me tullaan tänne Nashvillen pakistoon vielä uudestaankin, mutta 95. Ihan järkyttävä traktori. Pavelskin merkkipaalu on 93 täällä näin, ja sitten nyt ei kannata vielä oikein nostella, koska siitä on se Movi. Jos olette fiksuja, niin olisit hankkinut sen Moviin, koska muilla versioilla ei enää mitään väliä, jos siitä on se Movi, joten hankikaa Movi. Tortonista on myös Movi, se on 90 täällä, se on ihan siis, jos se Weber oli niinku traktori, niin tää on traktori, joka yrittää päästä eteenpäin paskassa. Mut lopulla on sit kyllä ihan toista maata. 89 kokonaisuus, 90 nopeus, raitti, kokonaisuus vaan 86. Merkkipaalu, aina loukkaantuneena. No en mä nyt tiedä nyt nykyään, mutta silloin se 75 kestävyyslegittinä, niin odotettavissa siis vähän erikoiskorttiversioita. Mitäs kävi sitten hakee tän? Ai jaa, ne oli muut kortit siinä sitten. Mut sit jatkuu tänne viikon joukkueäijin. Joukkuejärjestyksessä Chicago Andrew Shaw. 87, 89 nopeus, rouhia, kevyt kuin höyhen. Se on oikeesti. Keskipaino reilusti alempi kuin NHL-pelaajilla muuten. Laiturilla aloitukset perältä 75, jaa, kieliköhän tämä jostain. Pisteet 434,9, eli raitiksi semmonen ihan... No, on se nyt parempi kuin normilupuli, mutta ei se nyt muuten. Duchesne, nyt on siis 90, niin kuin se oli viime vuonna, mutta nyt siellä on yksi pykälä lisää nopeutta ja pisteet oli yli 450, eli ihan biis. Mutta sitten on se Movember, että mitä jos hankitte sen Movember ja unohdatte nämä ihme hutlivet täällä ja sitten hankitte sen Movember. Hei, joku Berra ykkös maalivahtina täällä. Yhtäkkiä kaksi erikoiskorttiversioa, kokonaisuus 86 täällä. Smith, 86, 90 nopeus, mutta se on lefti. Jos taas on ollut right, niin taas itse asiassa ollut ihan hyvä, jos pisteet on 438, mutta ei tää on lefti, niin ei se pärjää silloin. Niin, voisi niitä surullisia uutisiakin kertoa tässä näin Kopitarin osalta, että paras kenttäpelaaja, joka jäi ilman Movemberia. Normi kokonaisuus hutissa 89, mikä muu normikortti, niin joka oli 89 tai parempi, niin ei jäänyt ilman Movia, paitsi Anssi. Oi voi. Ja näin palattiin sinne Nashvillen pakistoon. Roman Josin, Utlive viime viikolta, 93. Jatketaan Rangersin äijillä, ja näitä oli siis jotenkin käsittämättömästi peräti kolme tässä viikonjoukkueessa. Ryan McDonagh ensimmäinen, 91 kokonaisuus, ihan biisti, mutta tästäkin on movi, joten mitä hankitte sen movin vaan. Sitten tämä Girardi oli aika jännä, koska se nyt on tommonen puolustava pakki, se nyt on tommonen ihme traktori. Mutta ehkä nyt se sai vähän sitä nitroa sinne tankkiin jo pikkuhiljaa, mutta siis puolustushan on se, mikä tätä hilaa ylöspäin. Ja siksi tää itse asiassa raitin pakiksi olisi jopa peräti. Siis paljon nämä pisteet tuli nyt mulla. Siis nyt piti muistaa, joku kysyi multa, että onko tää hyvä, niin mä sanoin, että ihan ei helvetissä ole. Mutta sitten mä katson näitä pisteitä, niin hetkinen. 437,7. Se on niinku sama kuin Bowmeisterillä, normi Bowmeisterillä. Mutta tää raitti. Joten sitten se meinaa, että se on parempi, okei, mutta se on kaksi pykälää hitaampi kuin Bowmeister, kunto on neljä vai viisi pykälää huonompi kuin Bowmeister, 5. En mä kyllä sanoisi, mutta kyllä tää nyt, pisteisiin on pakko olla, pisteet ovat elämä, pisteet ovat totuus, Girardi on paras. Mitä jos hankisitte vaan Carsonista tämän Movemberin, ennen kuin mietitte yhtään, että tää nyt tuli jonkun Hoot Liven muodossa jossain, mutta... Kenellä nyt olisi varaa siihen? Tää on ihan järkyttävä. 97 kiekohallinta. Seuraava menee muuten. Ja sit joudutaan menee jo tänne NHL ulkopuolelle, mutta täällä oli vielä yksi tämmönen ihan mielenkiintoinen äijä täällä Kelownassa. Elikkä oletus kokoonpano joukkue, tai siis kokoelmajoukkueiden mukaan mennään. Drysdalein 82 kokonaisuus Hutlive Hutissa, 78 täällä, sillä on 89 nopeus, sillä on 91 lämärivoima. Oho! Ja enemmänkin versiota odotettavissa, koska tämähän on. Joku hetkinen. Pelasko se viime kaudella jo liikaa pelejä? Taisi kyllä. Pelasko se? Luokitellaanko vielä tulokkaaksi? Ei kai. No sitten, jos se olisi luokiteltu, niin sitten olisi kyllä ollut aika kova juttu, mutta ei enää. Mutta tämä loppu on kyllä ihan pullamössö. Jackson Hawk 65, Devin Williams 62, kattokaa 178 senttiä. Bradley Lalonde, Lalonde, miten toi laas? Onko toi edes? Kanadan ranskalainen, 61 kokonaisuus. Minähän otan tämän selville. Missä olet syntynyt?
pitää nähdä sitten kaupunki. Hei, tää on ihan epistä. Miksi luoduille pelaajille pitää laittaa synnyin kaupunki, mutta sit täältä ei kuitenkaan näe sitä enää. Garland 68. Siis tää tulee ihan salaja taas ole siinä vuoden CHL tottyssä sitten myöhemmin. Ja siis tää mätti niin hirveitä pisteitä jo viime kaudellakin tuolla, mutta silti tää Shane Malloy länttäs sille joku 62 tai jotain tänne normikortin kokoon. Tai siis normi Garlandin kokonaista ruutin ulkopuolella. Tässä on nyt kaksi erikoiskorttiversiota tullut, se on noussut 86 nopeus tällä hetkellä. Mutta se on niin pieni, niin kato, ei kukaan usko, että siitä tulee mitään. AHL top 6 hyökkää. Mut muistatteko te yhden toisenkin äijölle kävi, niin muistan tuossa, kun VHL:n pistepörssin voitti Brendan Shinimin tuossa joskus kauan sitten, niin sit se oli seuraava. Ei sillä ollut mitään potentiaalia sit kuitenkaan NHL:ssä, mutta nythän se on päässyt pelaamaan NHL:ssäkin tuolla Arizonassa. Vaikka ei kukaan uskonut, että siitä ei niinku tuu mitään, vaikka se niinku voitti tuon VHL:n pistepörssin yli-ikäisenä. Ikä oli jo 20, mitä liian olikaan, niin ei pärjää, ei. Aho, 6-6. Voi kun se Lukon äijä meni lataamaan päähän. Sääli. Kovi. Oikeesti. Travelian 73, et on varmaan ikinä kuullutkaan tässä äijästä, mutta se on joskus pelannut näköjään AHL:ssäkin. No, niin kuin luonnollisesti lähes kaikki kanukit tai jenkit, mitä tulee ees tonne Saksan liigaan. Kuusisi kurinousus. Ossi Louhivaara 77. Nyt on kyllä semmonen pelottava maireen hymy tossa pelaajakuvassa. Ja viimeisenä Bud Holloway 79. Tämähän nyt oli toi hoodlive tuolta St. John's Ice. Eiku mikä ihme se, onko se yhä niinku St. John? Se, kun se vaihtui Winnipegistä Montrealin farmijoukkueeksi, se logoon tehtiin semmosia punaisia muunnoksia silleen tosi ihkusti. Joo, on se yhä niin sama, mutta logo muutettiin tolleen tommoseksi. Et nyt se on kyllä Montrealin farmijoukkue, perkele. Mutta tää oli tässä se lätsissyö. No, nyt pitää opetella taas puhumaan, kun pitää nyt puolitoista viikkoa taukoa siitä. Ei kai mulla se enempää. Seuraava viikon joukkue tulee niin nopea aikataulu, niin ei tässä ole mitään. Mulla oli kuitenkin nyt kun nämä kaikki movit oli tullut, niin mun pitäisi varmaan säästää analyysien toiseen videoon, mutta top 10, jotka ei tullut movea niinku HUTin normikorttien kokonaisuuksien pohjalta. Siellä on Quake 90, Kopitar, Holtby 88 oli 7 ja suurin osa niistä oli pakkeja. Ja se johtuu just siitä, että niitä tuli just vähän maalivahteja ja pakkeja sitten Movemberiksi loppujen. Mä kaivan ne oikeat voimasuhteet siihen seuraavan viikon. Sitä odotellessa, niin tää video oli tämmönen, mikä vaan oli täytyi, niinku että päästään niinku mukaan päivittää tätä hommaa, koska viime vuonna mä olisin ääntänyt nää kaikki samaa, mutta se ei olisi silloin kertonut sitä samaa totuutta, mitä mä nyt oon hakenut tässä. Eli sitä, että miten hyviä tietyt erikoiskorttiversiot on silloin, kun ne tulee ulos. Ei se, että miten hyvin ne on 2 viikkoa sen jälkeen, kun ne on tullut ulos. Vaan nyt mä otin nämä prosentit siitä, mitä ne oli silloin viikko sitten. Koska nythän niiden tiettyjen äijien prosentit on jo pudonnut, kun on tullut uusia erikoiskorttiversioita. Toi Getslavin potkit ja toi uusi viikon joukkue, mitä mä en olisi varmaan kattonut vielä mitä se on, mutta et näin. If you get the point. You get the point. Nyt kyllä kieli kylpyy.